vapaa kaalia, sipulia. Ohra, ryynejä tai jotakin vastaavia. Pitäisi löytää sian lihaa. Niistä koostus seuraava ruokavideo. Ainekset. Tuo on muutenhan 10/5 juusto, tuo savujuusto. Lihaa. Tuossa on kasleria jälleen kerran, mutta eiköhän tästä hyvä soppa tule. Terve täältä Tallinnasta. Selkä, tai siis tapaturmasta on sillä tavalla selvitty, että tänään on pystynyt kävelemään ja muuta, mutta jonkun aikaa meni harkitessa, että tekeekö mitään ruokavideoa, mutta muu videointi on nyt todellakin saattaa olla ihan kokonaan ohi tältä reissulta, niin tehdään nyt vielä yksi ruokavideo ainakin täältä Tallinnan kämpältä. Ja tämä on nyt tämmönen jonkunnäköinen perinteinen virolainen ruoka. Eestiperäinen hapukapsasup. Hapukapsa, no resepti näkyy siinä. Siinä tulee 0,5 kiloa hapukapsait, 200 grammia seal ribilihaa. No meillä ei ole ribilihaa, meillä on grilllihaa, se on kasleria. 1 desilitra otragruppea, 8 desiä vettä, 1 sipul, soola ja suhkrut ja serveerimiseksi hapukoorot. Ja ainekset siis toisella kielellä 500 grammaa hapankaalia, joka on pesty ja valutettu. Sitä löytyi tämmöisestä purkista kaupasta. Ja otragruppe on sitten ohra, onko nämä ohran jyviä, ohraryynejä, semmoisia jotain, mutta ohraa kuitenkin. No sitten tulee tätä sian lihaa ja perinteisesti ohjeen mukaan tähän voisi käyttää semmoista luullista versiota, mutta meillä nyt sattu käsiin tämmöistä, niin tehdään tästä. Uskoisin, että se ajaa asiansa kuitenkin. Ja vesi on vettä ja 1 sipuli ja sitten suolaa ja sokeria ja sitten tarjoilun yhteydessä hapankermaa. Ja homma lähtee liikkeelle sillä, että pannaan kattilaan lihaa. Yritän sen nyt tästä köntätä tuon 0,5 metriä tuohon kattilan äärelle. Ja mulla on tosiaan liikkuminen vähän hankalaa, mulla on selkätuki. Taisin sanoa sillä videolla, minkä se aamu viiden aikaan kuvasin, että selässä on murtuma, niin siis yhdessä selkänikaamassa on jonkunnäköinen murtuma. Pystyn kumminkin omin jaloin liikkumaan. Joten kuten mulla on selkätuki. Ja ei tää nyt niinku kivutonta ole, mutta niinku siedettävissä rajoissa. Liha meni siis ensin tonne kattilan pohjalle, sitten pannaan tämän hapankaali. Sitten mun pitää luntata ohjetta, kun minä en enää sitten taas muista. Pane potipohja lihaa, selle päälle hapukapset ja kruupit. Ja kruupit tuloo siis tuosta kruppeen 1 desi. Se saa olla tossa. Kiertoliikkeitä pitäisi välttää, ai peveli.
Minä voin ehkä kuvitella teidän ajatuksia tästä, niin kuin miltä tämä näyttää. Tämähän nyt ei ole millään tavalla niin kuin perinteisemmästä päästä, ainakaan minun kanavalla ruvetaan ruokaa tekemään, mutta netistä tämmöinen ohje on löytynyt ihan pitkän etsinnän jälkeen. Tarkoituksena ihan jotain ihan perinteistä virolaista ruokaa tehdä, niin tässä nyt on yksi vaihtoehto niistä, mikä tarttu niin kuin pääkoppaan niin sanotusti. Katsotaan nyt sitten, eli mitä mä nyt on tässä, kun höpöttää samalla ja tuo selkäkipu pikkusen häiritsee, niin ajatus poukkoilee, mutta siis se pellevyy. Mihinkäs väliin tämä sipuli nyt tulee? Palaa päälle kylmä vesi ja kuumuta subkeeva maitsissa soola suhrukakeeta tasaisen tulee, kuni kapsas ja ruupit on pehmeä. Puolet ketsimisen ajan lisää yksi terve kohdeva sipuli. Okei, tämä tulee siis myöhemmin. Eli nyt siihen pannaan vain vesi. Sitä tuli 8 desiä. Se on täällä meillä. Oliko tässä 8 desiä? 5. Nyt pannaan sitten liesi päälle. Ja pannaan se nyt vaikka alkuun tuohon 9, mutta tämä tosiaankin haudutetaan sitten kanne alla. Nuo vaatii parikymmentä minuuttia, puoli tuntia nuo ohrat kypsyä. Niin sinne meni 5 desiä ja sitten katsotaan tästä. 6, 7, 8. Noin. Sitten siinä ei tainnut olla mitään muuta kuin kansi päälle ja katsellaan tilannetta. Ihan täytyy sanoa, että en epäile, etteikö tämä ruoka maistuisi, mutta siis raaka-aineet on varsin erikoisia. Ei ole meikäläisen keittiössä ainakaan tämmöisiä yhdistelyitä, että on ohraryyniä ja hapankaalia. Ylipäänsä minä hapankaalia en ole muistaakseni kertaakaan syönyt muuta kuin ihan kylmänä, mikä on muuten erinomaisen hyvää minun mielestä. Mutta nyt sitä tehdään tälleen kuumentamalla ja lihat on siellä sekaisin pohjalla, niin ihan suurella mielenkiinnolla odotan mitä tästä tulee. Katsotaan miten tämä tästä etenee. Nyt pitää lähteä istumaan ja odottelemaan. Tämä lähtee kiemaan. Puolessa välissä keittämistä ollaan ja yksi asia, minkä aavistuksen unohdin, niin suola ja sokeri piti laittaa myöskin jo tässä. No nyt huomattiin, että kun meillä ei ole hirveästi ollut, tai ei ole ollut sokerille tarvetta tämän reisun aikana täällä asunnolla, niin sitä ei meidän täällä myöskään ole sitten, mutta toivotan, että se nyt ei ole ihan suuri menetys tähän ruokaan. Ja joku jos ihmettelee taas Lotrona Kähärin suolan kanssa, niin tuo on tämmöistä äärimmäisen hienokikosta suolaa, ja sitä tulee todella vähän tuolta purkista kerrallaan. Sipulit on tässä pilkottuna, ne laitetaan tänne nyt tässä oletetussa puolivälissä tätä ruokaa. Nyt minä suurella mielenkiinnolla odotan, jos joku virolaisperäinen katselija sattuisi kanavalla olemaan ja näkisi tämän videon, että menikö tämä nyt sinne päinkään, mutta siis tuommoinen, sikäli kun tuon resepti tuli suhteellisen yksinkertainen tämmöisen muutaman sanan viroa osaavalle henkilöllekin ymmärtää, niin uskoisin, että oikeana jäljellä ainakin ollaan. Ja toki reseptejä on aina ainakin vähintään puolet sen verran, kun on tekijöitäkin, että sama ruokalaji siis, niin uskoisin, että ainakin jäljellä ollaan. Jäädään odottelemaan pirhana, kun tuo on kuuma tuo kansi. Mun mielestä minun mitta-arvio oli varmaan pikkusen väärä tuon veden suhteen. Pannaan se aavitus lisää, tämä nimittäin kumminkin pitää vielä kiehuskella tässä, mutta ei muuta kuin jäädään odottamaan.
Dii siinä, se on tunnin kutakuinkin hautunut, voi olla vähän enemmänkin, mutta tässä nyt ei ole ihan hirveän kellon perässä oltu, mutta tämän näköistä nyt on hapankaalia, siinä taitaa näkyä. Mä itse istun tässä puolilla tällä hetkellä, otetaan lautaselle tätä evästä. Ja tuommoistahan se on. Nyt sinne pannaan vähän sitä hapukooria, eli hapankermaa. Tämän kanssa sitä syödään sitten. Noin. Ja katsotaan tätä reseptiä tässä vaiheessa vielä tuolta koneelta läpi. Elikkä sinne meni sitä hapukapsain, sit meni sää ribitiha, otra gruppe, vet, sipul, soola ja suhkrut serveerimiseksi hapukort. Ja ohje oli, että tein niin. Pese hapukapsat ja suru neist vesivälillä. Pane poli pohjaliha selle peale hapukapsat ja kruupit. Vala peale kylmvesi ja kuumuta suppkeema. Maitseta soola ja suhkruka. Keeta tasaisen tulee kuni kapsas ja kruupit on pehme. Poole keetsimes ajal lisäkka yksi terve korka sivuun. Serveeri hapukoorekaan. Tässä se nyt on. Ja otetaan ihan liemestä makutestiä ensimmäisenä. Mielenkiintoisen makuinen. Hitto, kun minun pitäisi päästä lähemmäs pöytään, mutta ei onnistu. Hyvää. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Makuja ei osaa selostaa, että on jotain erikoista, mutta joo, tähän olisi varmaan se luullinen liha käynyt kyllä tosi hyvin, mutta tässä on semmoinen hapakko maku, ei kyllä älyttömän, mutta hyvä. Ja sokeria ei tullut tähän laitettua, mutta en tiedä, minun maku sitä ei tarvitse laittaa. Tämä on hemmetin hyvä keitto itse asiassa ja mulla ihan pieni aavistus tulee mieleen. Toki on ihan kaksi eri ruokaa, mutta hapan velli ja tämä keitto, mutta siis kun puhutaan vähän happamasta ruuasta, niin ei tarkoita, että se on semmoista että se oikein pistää irvistämään, vaan tämä on semmoinen ruoka, tätä pitää itse kokeilla, testata. En pysty analysoimaan tarkemmin, mutta siis itse omasta mielestä, kun minä tätä nyt tässä syön, tämä on ihan äärettömän hyvää. Keittoa. Tulee nyt lihaa sieltä lautaselle. Kuumaahan tää kumminkään, mutta ihan hellkarin hyvää. Vähän samaa kategoriaa porskeiden kanssa ja muuta, mutta tää hapankaali tuo tähän semmosen oman. Ja tämä ohra myös omaa semmoisen hienon maun, mistä minä tykkään kyllä tosi paljon. Ja tietenkin tuo lihakin maistuu tässä. On hyvää. Tähän leipäkaveriksi vielä ja tämä ateria on täydellinen syötäväksi. Minä voin oikeasti ihan rehellisesti suositella. Nyt tämä oli tämmönen ruokavideo ja minun
videopyöräistä päättyy varmaankin tähän. Nyt ei jaksa, ei pysty, ei kykene enää, niin morjens, nähdään kotona. Lisää vaan on parannettu.